Mä oon Natta ja sä oot tullut kattoo Villamummon neuleaiheista kanavaa. Tervetuloa mukaan! Tänään kun kuvaan, niin on lauantai 25. tammikuuta ja vuosi on 2025. Tällä kertaa ollaan täällä keittiössä. Mies on Tirsolla tuolla, niin en toivottavasti kauheasti huuda, niin että hän saa vähän aikaa levättyä. Ja toivottavasti ääni kuitenkin kuuluu. Aika usein taidaan semmoisen pienen sääkoosteen käydä siltä osin, että onko kirkasta vai valoisaa ja sataako vai paistaako, niin tänään on harmaa päivä. On satanut räntää perusmuodossa ja jalkarätteinä ja sitten ehkä jopa ihan veteenäkin, että tosi märkä ja plussan keli on tänään. Mutta mä luulen, että tässä nyt kuitenkin ikkunan äärellä, että vaikka valo nyt jää vähän niin, että toinen puoli jää vähän pimentoon, mutta mä luulen, että neuleet nyt kuitenkin sen verran toivottavasti näkyy tässä, kun on tarpeenkin. Ja lähdetäänpäs heti menemään asiaan sitten. Viimeksi mulla oli kesken mulla on aina suuret suunnitelmat ja sitten lopulta ei tiedä, että miten niille käy ja mikä toteutuu ja mikä ei, mutta sehän ei ole se pääasia, vaan se, että tekee sitä, mikä kulloinkin tuntuu hyvältä. Mutta mulla oli viime jaksossa kesken nämä raunasukat tyttärille. Tai ehkä semmoiseen niin kuin ajatus olisi, että ensi niin kuin joululaatikko asioissa siis, että kaikille perheenjäsenille olisi jouluksi uudet sukat. Ja tosiaan näistä silloin viimeksi sanoinkin, että Nalle lanka ja pellava on sävy ja Anna Heinon ohje. Pannaanpas tuo toinen tuohon noin päin, niin näkyy tuo mallikerta tosta sitten. Musta tää on tosi kaunis malli. Täällä mä vähän sovellisin tätä kärkeä. Nää koko on valttiarallaa 38, niin mä en sitten enää tänne tehnyt nyppyjä tuohon, tein vaan ton pelkän pitsin. Ja se, en tiedä, ehkä ne nypyt olisi ollut kivemmat, mutta ne nyt saa luvan kelvata. Ja tosiaan viimeksi sanoin, että tätä pitsiä pikkusen muutin, teen siinä vähän erilailla sen kavennuksen. Mutta muutenpa näissä nyt ei mitään ihmeellistä sillä lailla olekaan, että nämä on käynyt kylvyssä ja onkin ollut jo ihan jonnisen aikaa valmiit. Niin nämä olisi nyt ekat sukat siihen, mikäli maltan pitää sinne asti sitten sen, että oikeasti kerään ne sinne laatikkoon. Mutta näistä tuli tosi kivat. Mä huomaan, että mulle nykyään voi johtua monestakin asiasta ja tästä mä oon puhunut aikaisemminkin, että kun mä en tykkää luupata, niin sitten kun mä teen nämä sukat, niin mulla saattaa olla ihan siis lyhyessäkin ajassa ja siis just siinä 2-3 päivän sisällä, mikä nyt ehkä keskimäärin, riippuu, keskimäärin siis mikä saattaa mennä sukkiin, kun tekee varsinkin arkena, jos niin kuin iltaisin työpäivän päälle neulon, sitten jos tekee viikonloppuna, niin tulee se sitten suhteessa ehkä nopeammin, jos on yhtenäistä neuleaikaa. No joka tapauksessa, mutta siis tämmöisellä lyhyellä aikajänteellä yritän sanoa, että käsiala muuttuu. Niin näistäkin on sillä lailla, että tämä toinen on niin kuin sillä lailla aavistuksen niin kuin siis löysempi ja toinen on pikkusen sitten napakampaa käsialaa. Kerrokset ja sillä lailla on samat, mutta ei siinä nyt niin merkittävä se ero ole, että ei sitä nyt varmaan ehkä sitten jalassa huomaa, mutta kyllä sen niin kuin kätteen kuitenkin tällainen tuntee ja sitten kun näitä hipistelee tässä, niin kyllä siinä semmoinen pieni tiheysero on. Ja nyt mulle tuli kuumakin. Voi ei. No, jospa se jäähtys kohta tuo olotila. Aina jotenkin tuntuu, että kauhealla kiireellä kerää kaikkia tavaroita ja
kameroita tai puhelimella kuvaan, mutta siis tikku ja sitten nämä romut ja muistiinpanot ja kaikki, niin sitten sitä juoksee pää kolmantena jalkana ja sitten se on vanhoilla ihmisillä tämmöistä. Mutta sitten mulla on myös ollut tässä semmosia siis, no meillä on perheessä nyt vähän semmoinen terveystilanne, että on aika isoista ja vakavista asioista kysymys ja ihan siis käytännössä elämästä ja kuolemasta, mutta en mennä siihen nyt syvemmin, mutta joka tapauksessa sekin varmasti on osaltaan vaikuttanut siihen, että ei ole ihan sitten ehkä jaksanutkaan niin neuloa, että on ollut toki paljon ajateltavaa tässä sitten neulomisen ulkopuolella. Mutta on sitten kuitenkin jotain hommia ollut ja yksi hommista on semmonen ehkä, en muistanutkaan, no eipä sillä varmaan ole. Mutta siis mä tein viime syksynä nämä tämmöiset villahousut lapsenlapselle, pikku Alisalle. Ja nämä on siitä Regian merinosilkistä. Se on varmaan joko lopetettu tai loppumassa tai sillä, että sitä ei enää esimerkiksi Kärkkäiselläkään, onkohan sitä valikoimissa enää ollenkaan. Mutta joka tapauksessa siis en ole mitään muuta siitä aikaisemmin siis neulonut, kun nyt viime syksynä tein paidan ja nämä housut ja olisiko ollut sukat ja lappaaset tästä samasta langasta. Niin nyt on käynyt siis sillä lailla näiden housujen kanssa, että vähän niin kuin usein tuo paidan hiha, niin sehän monesti pikkusen vetäytyy käytössä, kun se on, niin se pikkusen lähtee vetäytymään, niin kuin sitten, että se lyhenee. Ja näissä housuissa on lahkeissa käynyt kyllä niin kuin sama efekti, ja ehkä varmaan siis koko housussa. Ja sitten yhtäaikaisesti myös lapsessa, että hän on kyllä niin kuin ottanut semmoisen kasvuspurtin, ja nimenomaan niin kuin jalkoja pitkin pittuutta päin. Niin nämä housut jäi kyllä niin kuin tosi äkkiä vähän semmoisiksi kapperihousuiksi melkein. Ja mulla oli kyllä silloin syksyllä jo semmoinen ajatus, että jos tarvii, niin äkkiähän näihin sitten lahkeita jatkaa. Ja nyt on nimenomaan tehty semmoinen toimenpide. Ja sen lisäksi mä oon siistinyt näitä. Mä jossain jaksossa taisin sanoa, että ne niin kuin nukkaantui ihan hirveästi. Ja mä en ollut kertaakaan näitä nyt niin kuin huoltanut. Mulla on semmoinen, onkohan se Prymin ihan semmoinen perusnukkakampa, niin mä oon sillä kammannut nää läpi. En mitenkään nyt sillä niin kuin oon nuollut ja nyönnännyt, mutta kyllä ne on siistiytynyt ihan tosi paljon kuitenkin. Katsotaan, muistanko mä laittaa. Mulla on kyllä näistä jonkunnäköiset iltakuvat tosi ihanassa valaistuksessa, siis että miltä ne niin kuin näytti. Niin on ne nyt niin kuin paljon siistimmät. Niin näistä on tosiaan siis sillä, että täällä on ollut semmonen, no varmaan semmonen suunnilleen tuon mittainen. On ne mulla varmaan, tai jossakin voi olla vielä tuolla, että ne on heittänyt vielä roskiin, niin siis resori. Että mä vaan leikkasin sen resorin pois. Sitten keräsin silmukat ja on siis neulonut nyt tähän tätä uutta, on tää nyt varmaan 15 senttiä ja sitten toki uudet resorit tänne. Ja näitä uusia entrattuja osioita, niin niitä mä en ole kastellut nyt ollenkaan. Että mä silloin siis mä pesin ensin nämä villahousut, vai oliko ne pesty? No en minä muista, mutta näitä mä en nyt kuitenkaan ole kastellut näitä jatko-osia, että kyllä näihin aika pitkät jatkot on tullut ja me kokeiltiinkin niitä jo tuossa kerran ja ne oli ihan hyvät, että varmaan menee nyt loppukevään ja ehkä jopa ensi syksyyn, kun lapselle kuitenkin sitten niinku täältä tää vyötärö ja peppu niinku mitta oli vielä ihan hyvä ja sitten tokihan nämä niinku joustaa. Ja sitten niin kuin leveys niin oli vielä oikein hyvä, niin kannatti siis vielä nyt noi lahkeet vaan kasvattaa pituutta. Mutta mulla ei sitten tätä tummempaa lankaa ollut enää niin paljon, että siitä olisi sitten saanut, niin mä laitoin sitten, kun toi toinen on siis sitä samaa, mutta eri sävyissä, niin. Ja teinköhän mä tosta vaaleista sen paidan. Olisiko se ollut niin päin? No siitä oli kuitenkin sen verran, että siitä hyvin sain noi lahkeet, niin laitoin ne nyt sitten siitä. Niin tämmönen pieni huoltotoimenpide, niin nyt pääsee taas sitten housuja käyttämään. Niin ne on ollut semmoinen pikkuinen projekti. No sitten juurikin tähän niin kuin kasvuun, niin sitten olen parit villasukat tehnyt hänelle. Ja nämä on ihan
nallea. Ei mitään ohjetta. Varressa on tuo Tupular Cast On. Ja näitä mä en oo siis kastellut. Niin musta näissä aina jotenkin tuntuu, että joissain langoissa musta se jotenkin niin asettuu heti kauniimmin tuo luontireuna. Mutta sitten välillä tuntuu, että mulla muutenkin tää, mä oon sanonut siitäkin 1000 kertaa, että toi yksi oikein yksi nuri niin ei ole mitenkään niin kuin kauneinta. Tai mun pitäisi tehdä se aina jotenkin ehkä semmoisella pienemmällä puikolla. Niin sit se jotenkin, kun siitä tulee riittävän napakkaa, niin sit siitä tulee niin kuin ihan siisti. Mutta näihin mä nyt en puikkoja sen kummemmin vaihellut, kun mä ajattelin, että ei nämä huusi kuitenkaan enää, kun ensi syksynä sitten niin saa tehdä uudet. Niin näissä on nyt samaa tätä tämmöistä simppeliä kirjoneuletta kuin mitä mä tein silloin joulun alla niihin pariin sukkiin, jotka myös oli nallesta. Niistä oli vaan siinä varressa tämmönen yksi, mutta näihin mä nyt sitten tein sitten näihin silloin aina, että tossa kun on ollut tuo kuvioväri, tuo vaaleanpunainen, niin se on jatkanut tänne pohjaan ja sitten ollut tuo luumu tuossa kuviovärinä ja sitten se luumu jatko pohjaan ja sitä tehen sitten niinku kierrättänyt noita värejä ja sitten en jaksanut laskea täällä kantapään jälkeen, kun tässä on tietysti pienet kiilakavennukset, niin sitten, että tänne olisi tullut sitten toi sama kuvio, niin siinä oikasin vaan tuon verran, mutta on siinäkin kuitenkin sitten kaksinkertaisesti, niin se on ihan sitten lämmittää. Ja samaa tänne kärkeen arveli, että siinä voi olla, että siinä tulisi ehkä pari kerrosta vähemmän, riittää siis jo mitta, niin onko mä kastellut? En mä tiedä, miten nämä tuntuu niin litukoilta, koska mulla on tossa nyt yhdet sukat, mitä mä en ole kastellut, ja sitten tuntuu, että ne vänkää joka suuntaan, joten ehkä mä kyllä kastelin nämä. Mutta ei se ole kaunistanut yhtään kyllä nyt joustinneuletta. No, hyvät ne on. Semmoiset sukat pääsee nyt sitten käyttöön. Ja näissäkin on vähän tämmöistä sävyt vähän samankaltaisia kuin on sitten näissä, vaikka eihän sillä ole mitään väliä. Mä oon tehnyt ihan sitä sun sattuu, mitä sun sattuu, ja varastolankoja ja vuosikertalankoja ja kaiken maailman lankoja. Ja näissäkin justiin esimerkiksi näissä sukissa tää lanka. Tää on lankamaailmasta sitä Maijaa. Janne Maija. Maija on se ohuempi. En muista sitä, että mikä siinä on se valmistaja, mutta sen langan nimi on Maija. Niin mä oon ostanut ne vissiin 2018. Ja mulla on bussillinen tuolla niitä, kun oltiin menossa Norjaan, vai tulossa Norjasta, niin sitten mentiin Oulun kautta jo varmaan mennessä jo. Ja mulla oli yksi lahjakortti lankamaailmaa. Ja mä silloin ostin sen, että siellä oli joku tarjous. Ja mä sitten ostin. Kun mä ajattelin, että siinä oli mukavia sävyjä versus nalla ja että se on vähän eri tuntunen ja kuitenkin sitten se vahvuus semmonen ihan näpsäkkä, että siitä tulee sitten kätevästi, niin siellähän on marinoitunut. Ei minä niistä mitään ole tehnyt. Tai ehkä voin välillä ottaa jonkun kuviovärin jonnekin. Mä ostin vihreitä ja just tämmösiä luumua ja kanervaa ja mitä näitä on, niin voi hyvänen aika. Pitäisi vaan ruveta tekemään. Mutta ihan todellakin perussukat. Kun on tehnyt hänelle aikaisemminkin siis nallesta, vaikka sillä, että siinä on semmoinen ihan vaalea liila ja sitten se pellava, niin siinä on tehnyt tämän samaan kirjoneuleen. Ja ne on jo pienet ne sukat, mutta ne on silti ollut hänellä käytössä, niin mä ajattelin, että jos mä vielä löyhän ne hänen jalasta, niin ne vaan ihan katoaa. Tai hupsis, tupsis, pimpeli, pompeli, niin on sitten uusia nyt vähän isompia, vaikka on niitäkin varmaan, mitä mä syksyllä neuloin useamman parin, niin niitäkin on toki käytössä, mutta että sitten ne pienet joutais sieltä kokonaan sitten pois. Niin sitten lisää näitä, niin on sitten riittävästi. No järjestyksellä nyt ei varmaan tälläkään kertaa ole taas nyt mitään semmoista suurempaa merkitystä, mutta mä täällä kotona niin mä käytän tosi paljon sitä mun Hallavaaraa. Tai mulla on yksi täällä kotona ja yksi on töissä. Ja siis käytän paljon. Ja kun se on niin näppärä heittää tähän näin lämmikkeeksi, kun joku korva sillä. Usein tuntuu, että paleeltaan justiin hartiaseutua ja sitten vähän tästä käsivarsia. Ja se on niin kiva, kun tuossa sohvallakin istuu, sen voit vaan niin kuin näin nostaa pois, ei tarvii vettää
vetää mitään, niin se on niin helppo. Niin sitten tässä joku aika sitten mä laitoin sen päälle. Alisa oli meillä täällä näin ja laitoin sen päälle. Ja sitten se katsoi minua ja että mummo, että minullekin tuommoinen. Sitten mä oikeesti kun sä haluat tämmösen näin, että tarvitko sä? Sitten olin, joo. Sitten mä kysyin häneltä, että no minkä värinen? Hän on 2 vuotta ja 8 kuukautta. Niin sitten hän että punainen. No mitäs siinä mummo muuta voi? Tämä on kyllä pinkki, mutta luulen, että tämä nyt käy siitä punaisesta aivan hyvin. Niin tässä on siis tämmönen mini Hallavaara. Ja tässäkin niin mä ensin ajattelin, että no onhan tääkin tämmönen siis, että kyllähän tää niinku joustaa. Mutta sitten mä mietin, että ai että taisi tulla varmaan vähän iso. No sit kun hän sovitti sitä, ei se ole yhtään liian iso, päinvastoin olisi voinut olla pikkusen isompi vielä. Eli jotenkin tuntuu, että nyt on ihan huomaamatta just sitä kasvua niin kuin tapahtunut paljon, että mummokaan ei meinaa niin kuin pysyä perässä, kun mähän on semmoinen silmämääräinen neulo, että ei mulla mitään, tai harvoin on mitään ohjeita ja semmoiset, mä vaan teen ihan summamutikassa ja toivon parasta. Niin sitten se on niin kuin lähinnä se mun taktiikka ja mallitilkku on sitten aina tämmöinen niin kuin ihan mikä tahansa kokonainen työ lähestulkoon. Mutta aina voi purkaa, jos innostuu. Niin tässä on nyt sitten Hallavaara. Mä oon siis tähän nyt vaan vetänyt hatusta aloitussilmukkamäärän ja siis no kaikki silmukkamäärät. Mutta sitten mä oon ottanut siitä Hallavaarasta sitten nämä mallikerät ja se on ilmainen ohje, niin uskallan siitä nyt sillä lailla siis puhua, kun on siitä täällä aikaisemminkin puhunut. Niin siinähän on tätä ensimmäistä ja oliko toista mallikertaa sillä, että sitä tuli niinku pari kertaa. Niin mä oon sitten tehnyt niitä vaan niinku vähemmän. Ja sitten valitsin tähän semmoisen silmukkamäärän, että se lähtee tuo mallikerta niinku muuten sitten menemään tähän sitten tasaan. Ja sitten vaan silmämääräisesti arvioin niin kuin tuota pituutta, että mikä nyt voisi olla semmoinen suhteellisen ok. Ja sen verran tein. Ja sitten tein tänne tämän aina oikein helman. Ja samaan tuossa ylhäällä aloitin tuollaisella aina oikein neulena tasona. Että ylhäältä mä meinaan napata tuosta ton sauman tuolla langalla vielä yhteen, mutta alas varmaan jätän sen tommoseksi aukinaiseksi, että täytyy vaan päätellä tuo ja en laita tähän mitään tupsuja. Ja kun mä menin tätä sovittaa sinne heille, niin unohin sen sinne, niin sitten hänen äiti sanoi, että se on ollut jo vaikka leikeissä vaikka missä, että se on usein hameena ja kaikkea. Sitten mä sanoin, no, ihan samahan se missä se on päällä, että jos vaan löytyy leikin riemua ja jotain muuta, niin eihän sitä ole missään sanottu, että mihinkä kohti se pitää pukea, että nyt vaan päättelen sen ja sitten annan tietystikin käyttöön. Ja sitten mä mietin, että tuo nyt on niin vaivaton tehdä ja nopea tehdä, että vaikka nyt yksi olisi kotona ihan sama vaikka olisi hameena, niin sitten voisi olla täällä mummolassa sitten vaikka tommonen, koska joskus kyllä meillä nyt ihan normaali sisälämpötila on, mutta kelistä riippuen saattaa olla siis sitten, että sisällekin tulee jotenkin tai on vähän semmonen niin kuin kalsakka. Ja sitten ennen kuin on takkatuli tai mitään heitti viritellä, niin tai aamullakin, niin sitten on ihana, kun voi laittaa jotain lämmintä. Että voisihan täällä mummolassakin sitten olla joku tommonen pikkunen nopea lämmike sitten vaikka, että jos tarvii sitten vaikka vetää sitä päälle, niin ehkä teen jossain kohti sitten sellaisen. No sitten mä viime jaksossa kerroin ilouutisia tästä mummoutumisesta toiseen kertaan, eli siellä pojan perheessä sitten tosiaan odotetaan sitä esikoista, niin nyt on ajatuksia sitten jo sinne päin ja en nyt edelleenkään vielä mitään hirveätä kiirettä aio pitää, koska on tosiaan aika nopea neula ja yhtään ei tiedä ilmoista eikä vauvan koosta eikä mistään siis, niin sitten että ajattelin kyllä, että siihen ennen kuin syntyy, kun ei yhtään tosiaan tiedä sitten, että minkälaiset säät on, että voi olla tosi viileät tai voi olla ihan siis heille lukematkin, että näin, mutta että joka tapauksessa tekisin sinne semmoisen niin jonkunlaisen sitten varmaankin ehkä ihan merino haalarin varuille, että jos on kalsakkaa, niin se olisi sitten semmoinen kiva lämmike vauvalla. Ja sitten tietenkin niitä sukkia ja semmosia, mutta sitten varmaan ihan myssyjä ja lapasia sitten. Niin, tietysti jos on viileä, niin sitten voi kyllä tehdä lapasetkin. Tai sitten jos teki siihen haalariin sitten sillä että hihat on vähän reilut ja sitten vaikka siihen semmonen, siinähän voisi olla vaikka se, että voisi kääntää sitten vaikka tähän käden päälle ja sitten pois se semmonen systeemi. Mutta nyt ei tarvitse miettiä tässä työssä kokoa, siis lapsen kokoa, siis
vaatekokoa sillä lailla sen kummemmin, mutta sitten on tehnyt ensimmäisen peiton, pienen pikkuviltin. Ja nyt ehkä semmonen ajatus oli, että kotoa löytyvästä langasta, kun sitä kerran täällä runsaasti on, niin käytetään pois nyt sitten. Ja heillä on, ainakin nyt tässä vaiheessa tuntuu, että aika, niin kuin siis, että ei ole värillä, ei ole väliä. Oi, piti ottaa pieni pätkä tuosta pois, vähän peruuttaa. Joo, mutta vapaat värit on, mä en tiedä mihin kohti mä sen tuossa katkaisen, niin tää on Dropsin Karismaa. Ja tää on nyt tämmöisistä palkeista. Ja tässä on sillä lailla, että mulla oli siis, no kaikki nämä tuolla yhdessä pussukassa, niin musta oli sillä lailla, että oli yksi kokonainen kerä ja pikkusen toista, niin sitten mä ajattelin, että mä neulon ne kaikki, että sitä ei jää pyörimään. Sitten tätä oli sillä lailla, että tätä oli 2 kerää, mutta sitten mä ajattelin, että no siitä voisi tulla sama verran neuloa siis, tai että vaikka sitä jäisi vähän, että neuloisi siitä saman korkuisen palkin kuin tästä, mutta sitten mä olin ensiapukoulutuksessa, jossa sekä kouluttajalle että esimiehelle niin sopii, että voin neuloa siinä teoriaosioiden aikana. Niin neuloin sitä tietenkin siinä ihan vaan sillä, enkä laskenut mitään kerroksia, niin se on nyt vähän korkeampi kuin tämä musta. Mutta mä en ruvennut purkamaan, eikä se ainakaan mua haittaa, enkä mä usko, että tulevia vanhempiakaan haittaa. No sitten tätä seuraavaa harmaata on 1 kerä. Niin ikään tätä vaaleampaa harmaata on 1 kerä. Ja myös tätä keltaista on 1 kerä. Ja musta tuntuu, että siinä on ehkä pieniä eroja siinä, ja onkin varmasti siinä, että onko siinä nyt sitten oikeasti, kun nämäkin on 50 gramman keriä, että eikö se ole 100 metriä? Paljon siinä on. On se varmaan siis, että 100 metriä ja 50 grammaa. 100 grammassa 200 metriä. Niin, eikö se ole? On siis semmoinen vahvuus. Niin, että kyllä siinä on semmoisia muutaman metrin heittoja sitten, että tuleeko enää niin kuin sitten yhtä kokonaista sitten edestakaista kerrosta tai näin. Niin ja tätä en ole vielä kastellut, mutta ajattelin, että kastelen sen, niin sekin vähän rentoutuu ja asettuu sitten siitä. Ja muutenkin sitten kaikki, no mä säilytän kyllä oikeastaan lankoja enimmäkseen siis pusseissa, mutta joka tapauksessa kyllähän täällä lentää koirankarvaa ja pölyjä ja kaikkea. Siis nämä on ollut mullakin jo, paitsi tuo on nyt varmaan syksynä ostettu tää keltainen. Musta oli aika kiva keltainen, kun siinäkin on semmonen toinenkin keltainen. Ja se on semmonen niinku, voiko sen sävy olla vaikka pellava? Ainakin jossain näissä Dropsin langoissa se keltaisen sävy on pellava ja se on paljon semmonen tunkkasempi. Vähän niin kuin nyt mulle kävi esimerkiksi näiden merkkien kanssa silloin, kun mä laitoin tänne alareunaan tämmösen pikkumerkin. Siinä on semmonen pupu. Niin toisella puolella ei mitään. Niin, että kun mulla oli niitä myös keltaisena, niin mä olisin halunnut laittaa keltaisena. Mutta se keltainen oli ihan väärän keltainen verrattuna siis tähän keltaiseen, kun tää on musta semmonen aika kiva. Tää ei ole musta semmonen tunkkainen. Tää ei ole semmonen niinku räikeä, että tää ottaa silmiin, mutta tää on paljon niinku semmonen raikkaampi keltainen, kun nyt vaikka sitten se 7-veikan perinteinen tai joku, mä en tiedä onko nallissa nykyään, mutta entä vanha, niin se on vähän semmonen tunkkainen keltainen. 7-veikassakin se nimi taitaa olla auringonkukka tai tällainen, mutta se on jotenkin tunkkainen. Niin se merkki oli niinku enemmän sen värinen. En mä voinut laittaa sitten niin, mutta onneksi mulla oli sitten, niin mä laitoin tommosen harmaan ja sitten sen vaan nyt tuolla keltaisella, kun siitä jäi just sen vitoinen langanpätkä, että sillä langalla sitten ompelin se, että sitten mä ajattelin, että tännekin tulee sitten häivähdys sitten keltaista, niin. Se kyllä taisi äsken siitä näkyäkin. Niin tämmönen pikkuviltti. Tuolla on vielä, langanpätkät on kyllä päätelty. Mä oon aina täällä tietysti, kun kerrosta on vaihtanut, niin täällä reunassa on sitten tänne neuloessa
päätellyt, mutta pitäisi vielä sitten siistiä. Tuolla on yksi vähän pitempi langanpätkä, niin nuo täytyy vielä sitten leikellä sitten, kunhan kastelen ja kuivatan, niin sitten tää. Mutta tästä tuli musta ihana värinen. No sitten, mitäs sitten? No sitten mulla meni varmaan taas monta päivää ja iltaa, kun mä en saanut mitään aikaisemmin. Mä yksinkertaisesti vaan jaksanut ja sitten vaikka mulla on aina 3 miljoonaa ideaa mukamas, niin sit mä pystyn vaan päättämään. Sitten mulla menee semmoiseen hohailuun vaan sitä aikaa, mutta ehkä sekin on ollut ihan tarpeen. Että on vaan hohailu. Ehkä sitäkin tarvii välillä. No, sitten kun pääsin siitä hohailufiiliksestä pikkusen eteenpäin, niin menin kaivamaan tonne taas noita malmeja, jotka nyt on ripoteltu ympäri makuuhuoneita. Niin, sieltä sitten ja siellä taas semmoista niinku oikeesti muinaisjäännettä. Semmoisia pussia, missä on semmoisia pieniä palleroita, jotain nalleja ja on myös TT-pallas. No mutta siis kuitenkin niinku sen vahvuisia eri merkkien lankoja ja enimmäkseen kyllä nalleen. Niin sitten mä ajattelin, että mihinkä nuokaa ikinä käyttää. Sitten mä ajattelin, että mä teen nyt jotain ystävänpäivä- tai väliaikaisukkia, vaikka mun pitäisi tehdä, pitäisi, se on lainausmerkeissä, ei ole mikään pakko, saa tehdä mitä huvittaa. Mutta siis, että tavallaan pitäisi tehdä nyt niitä joulusukkia, jos mä oikeasti haluan, että mä voin antaa sitten ensi jouluna kaikille perheen jäsenille sitten sukat, niin ei ne valmistu, jos ei niitä tee. No sitten mä kerkesin miettiä kaikkia ystävänpäiviä ja vaikka mitä tässä näin, että olisi ystävänkin päivänä, että olisi kiva antaa vähän sille ja tälle ja tolle ja näin. En mä tiedä, mitä tässä tulee tapahtumaan tässä meikäläisen asioissa, mutta kuulette sitä aina sitten sitä myötä, että mitä sillä mummolla sitten päässä viuhuu. No, sieltäpä sitten löysin palleroita ja nyssyköitä. Sitten tässä no oikeastaan voisi sanoa, että 3, nämä on aika lailla suhteellisen identtiset. On siinä semmoisia pieniä heittoja, että sitten kun mä oon jakanut jonkun pienen palleron, niin sitten toisessa on ollut 20 senttiä enemmän. Niin nyt mä oon tehnyt niin, että mulla ei olekaan ollut niinku kerroksen, tai tavallaan siis on jo kerroksen vaihtumiskohta täällä takana, mutta myös siinä kohti, missä tuo sitten esimerkiksi tuo värikäs, mikäs? Ei se mikään kuviovärikään ole, ei näissä mitään kuvioita ole. No tuo raitaväri, no niin, missä se toinen raitaväri loppuu? Niin mä oon tehnyt sitä ihan just sinne asti, eli täällä on nyt tämmöisiä, että tuossa kun sitä on vielä ollut, tai tuo pinkki on loppunut tuonne nuin, niin mä oon siitä lähtenyt sitten tuolla seuraavalla raitavärillä ja niin edespäin oon tehnyt sitten vaan ihan eteenpäin. Sitten siellä oli yksi semmonen pieni vaaleanpunainen nytty, niin senhän mä sitten Nytpä tuli taas mieleeni, että kun mä katkasin, niin mä en muistanut katsoa kyllä, että tää saattoi heittää noin asetukset taas. Tää voi olla vähän silloin tyhmä. No ei se ollut heittänyt, oli ne pysynyt. Kun tässä on siis se, että kameran niin kuin tavallaan se, no joku HD30, HD60 ja sitten joku 4K, onko siinäkin sitten 30 ja 60. Ja sitten mä ikinä muistan laittaa niitä, että sit se on varmaan vähän sellaista, voi olla perunalaatuakin, no en tiedä, mutta kuitenkin. Niin nyt mä muistin siis, että mä laitan siihen tavallaan se paremman laadun. Niin sitten, että onko se vaihtanut sen nyt, kun mä äsken katkasin, mutta ei ollut vaihtanut, se oli nyt vielä tossa se, minkä mä laitan. Niin Niin oli semmonen pieni vaaleanpunainen pallero. Jos mä olisin yhtään ajatellut nenääni pitemmälle, niin mä en olisi jakanut sitä kahtia, vaan mä olisin tehnyt siitä toiseen sukkaan ja sitten toiseen sukkaan. Ja sitten kun sitä oli, tai siis, että kun sitä oli siis toinenkin sitten isompi pallero, niin olisin siitä isommasta pallerosta tehnyt toiseen sukkaan ja käyttänyt sen toisen pallon tähän ilman jakamatta. Ja sitten jatkanut siitä isosta sitten niin, että jaan sitten siitä kumpaankin. Ja näitä mä oon neulonut nyt vähän rinnakkain juuri siitä syystä, että käsialani vaihtelee. Välillä mietin, että pitäisi lopettaa koko neulominen ollenkaan, kun ei saa edes sukkia tehtyä, että saisi samaan kokoiset niistä. No en mä lopeta kuitenkin. Kyllä mä tätä jatkaa. Tulkoon minkälaisia sattuu tulemaan. Täytyy ehtiä sitten sellaisia ihmisiä, joilla on eri parialat. No huono vitsi.
omastakin mielestä huono. Niin sitten nämä sai aamulla valmiiksi, niin näissä nyt kulkee koko matkan täällä tämmönen muinaisjänne nalle, tumman sininen. Sitten täällä on myös nalle ja toi oli jotakin pallasta, vaikka ei kukaan muuten, sitäkin mä joskus mietin, että kuka tekee niillä tiedoilla yhtään mitään. Että jos täällä on jotain muinaisjänne pallaslankaa, ei kukaan tee mitään sillä tiedolla, että mitä siellä on. Siinä on semmoisia raitoja nyt tehty. No sitten käytin kaikki sen vaaleanpunaisen näihin. Ja sitten siellä oli, kuulkaa siellä pussissa, niin tämmöstä varmaan joku niinku, mistä asti voisi olla. Siis nallen varmaan semmoista kolorilankaa, että siinä on värivaihtelua, niin se on kyllä oikeasti vanhaa. Ja sitä oli semmoinen tämmönen pikkunen pallo. Ja sitten toi viimeinen raita on 2 kerrosta kummastakin, ja sitten sitä jäi ehkä semmoinen, olisiko jäänyt 50 senttiä suunnilleen tai vähän alle. Että siitä ei olisi enää tullut sitten sitä niin kuin 3. raitaa, kun tämä on 3 kerroksen raitaa. Niin sitten en tiedä mitä olin sanomassa. Ei varmaan mitään. Siinä on 2 kerrosta siinä raidassa ja se on nallen tämmöistä muinaisjäännettä. Ja se loppui nyt vihdoinkin sitten siihen. Mutta silti tuntuu, että se pussi, tai oikeastaan löysinkin 2 semmoista pussia, missä mulla oli niin näitä palleroita ja nysiä ja isompia ja pienempiä, niin en niin vähene ollenkaan. Et en mä tiedä, että mitenkä hirveästi niistä pitäisi neuloa, että ne oikeasti loppus. En tiedä. Mutta nämä menee nyt kylpyyn ja en tiedä meneekö nämä nyt ystävänpäiväksi vai minne nämä menee, mutta johonkin suklaalaatikkoon nämä nyt menee kuitenkin. Mulle nämä on ehkä aavistuksen pienet. Mä ajattelin, että nämä vois olla ehkä semmoset noin 3 kasit. Ja varmaan itse asiassa olisikin. Nyt kun tää vielä kastelee tästä näin, niin se sen verran, niin varmaan ehkä onkin. No en tiedä. On varmaan 3,7, 3,8. No kyllä niille jalka löytyy. Aina löytyy jalka sukkaan. Joo, niin ne. No sitten mä tänä aamuna aloitin sitten vielä, kun viime yökin oli ihan tosi surkea. Toivottavasti saisin päiväunet vaikka otettua. Niin 6 aikaa nousin sängystä pois, kun olin mennyt sinne varmaan 2 aikaa, että olin ehkä 4 tuntia pötköllään. No ei ole nyt, ei valiteta siitä sen pitempään. Niin sitten neuloin nuusukat loppuun ja sitten aloitin seuraavia. Ja nyt pysyn siellä muinaisjäänne taktiikassa näidenkin osalta. Ja näidenkin mä ajattelin, että nämä voisi ihan hyvin olla ystävänpäiväksi tai sitten vaikka puolisolle suoraan käyttöön. Niin näissä on sama homma. Siellä on eri kokoisia. Tämä oli semmoinen keräällä vielä siinä, mutta mä oon sen, kun mä teen tätä nyt 2 päästä, niin mä purin sen vaan nyt tämmöiseksi kasaksi, niin se kulkee tästä sitten, ei tarvitse sitä kerää pyöritellä, kun mulla on tossa nyt 1 kerää, mistä mä sitten pyörittelen 2 päähän, niin tämmöstä. Ja täällä on nyt ensin samaa nallea, mitä sitä jäi vielä sen verran, että sitä tuli tää parrensuu, sitten 1 kokonainen raita ja tuohon 2 kerrosta. Sitten vaihtuu siinä sitten toi lankamaailmasta semmonen kuin Oona. Se on niinku samaa vahvuutta, niin se on pikkusen eri sininen. Mutta näistä tulee nyt ihan just semmoset, mitä teheissä sattuu tulemaan. Ja sitten tässä on sama taktiikka. Ja mulla on täällä nyt sitten toinen tulossa ja siinä on samalla tavalla. Siellä on varmaan koiran karvat kaupan päälle ja just lanka vaihtuu tuossa noin näkyykin tollain tumman sinisestä toiseen, vähän eri tumman siniseen. Niistä mä ajattelin, että tämä nyt oli aika sillä semmoinen iso kasa, niin mä ajattelin, että mä nyt neulon sen niin pitkälle, kun sitä riittää tähän ja sitten laitan siihen jotakin, jos olisi jotakin vähän saman sävymaailman. No mulla tuolla ainakin semmoista minttua, mä en tiedä käykö se minttu nyt niin tähän, tää on enemmän ehkä tämmönen turkoosi. Mutta eiköhän sieltä nyt löydy sitten jotakin, mitä tähän voi ihan sujuvasti sitten laittaa jatkoksi, niin
tulee semmoiset raitasukat nyt sitten. Ja sitten tosiaan tää on nyt kans sitä lankamaailman sitä Oona-lankaa. Oiskohan tässäkin 75-25 tai 80-20. En muista yhtään sitä suhdetta, mutta siis ihan sukkalankani. Niin, tätä neulon nyt niinku päältä ja sisältä, kun neulon näitä rinnakkain. Tätä olisi kyllä toinenkin kerran ollut samaa väriä ja erää, mutta en mä halua aukaista niitä molempia, että tehdään nyt näin kerää kerrallaan, niin ei jää sitten aina niitä sitten semmosia nyttyisiä sitten ehkä niin paljon. Joo. Tässä nyt lyhykäisyydessään mummon neulekuulumiset ja vähän muutakin. Mutta pitemmittä puheitta, niin mä lähden neulomaan nyt vielä ja sitten vähän kauppaa ja jos jaksan, niin teen pizzaa. Jos en, niin sitten jotakin simppelimpää, missä ei tarvitse juuri mitään. Pilkkoa ja leikellä ja läärätä ja lällätä. En osaa nyt lopettaa tätä näköjään mitenkään, en keksi tähän mitään sanomista, muuta kuin sanon, että nyt vaan sitten että neulomisiin ja nähdään sitten seuraavalla kerralla. Heidoo!